Joo, se jäi hyvä ryyppöputki hiihtolomalla kesken, kun päällikkö laittaa viestiä, että lähdepä syömään. Kyllä, joo, syömään ja syömään. Se mihinkään syömään halua saakeli. Pitkä ribasissa pitää jonkun sitä käyttää. Ei tässä muutakaan tekemistä olisi ollut. Ei olisi muuta tekemistä juu hirviästi ollutkaan. Että auto ihan ravassa saakeli. Painat menemään täällä 90 kilsaa per sivu. Viemään päällikköön syömään, joo, siinähän se on. Nyt täytyy rauhoittua, niin Mikä tänään tuo rosiksi? mihin viet? Tuo rosiksi. No hyppää kyytiin nyt, niin vie autolle. Ja siinähän se on rosikseen menossa kuulemma taas. Meidän päällikkö vaihteessa. Se laskeskelit, ne kerkee nää heittää. Ai se siellä laskeskelit, jaa vai niin. Sitten tulee kuski, mutta... No niin. On se mukava tälleen. On se mukava lomaviikolla päästä päällikön kanssa syömään. No niin. Vähän eri fiilis, ihan niinku äijien kanssa lähtee evästelemään tässä. No niin, se on oikein. Hieno. Ihan eri fiilis kuin niinku työviikolla. Joo. Saa päällikön kanssa. No niin, se on oikein. Niin niin mekin pannaan tohon rosikseen. Niin. Joo, onko isot syytteet? Ai, rosiksi. No, se nähdään sitten, että... Oot tehnyt taas torikauppoja niinku. Nää on niitä kulahtaneet. Se oli sitä mieltä, että näistä vielä 10 vuotta, mutta Eukko sanoi, että heitä ne pois. Selvä.